Onnea uuden ladattavan LED-Lenser H7R.2 otsavalaisimen omistajalle. Tämän videon avulla opit käyttämään uutta valaisintasi ja saamaan siitä kaiken hyödyn irti. Myyntipakkauksessa on otsavalaisin, käyttöohjeet, USB-latausjohto ja verkkopistoke sekä ladattava akku. Ota valaisin käteesi, aukaise akkukotelon kansi ja asenna akku paikoilleen. Varmista, että asennat akun oikein päin. Kun asennat akkukotelon kantto takaisin paikoilleen, laita ensin kannen yläreuna paikoilleen ja paina sitten kannen alaosa paikalleen, kunnes kuulet napsahduksen. Kytke valaisin päälle painamalla harmaata virtakytkintä, joka sijaitsee valaisinkotelon yläosassa. H7R.2 teknisiä ominaisuuksia Advanced Focus System, valokeilan tarkennustekniikka, mahdollistaa valokeilan säätämisen portaattomasti laajasta kaukovalosta tarkaksi lähivaloksi. Voit säätää valaisimen valaisukulmaa 90 astetta. H7R.2 on 3 valo-ohjelmaa. Ottaessasi valaisimen myyntipakkauksesta, valo-ohjelma 1 on kytketty päälle. Tässä ohjelmassa sytyttäessäsi valaisimen päälle, syttyy valaisin low power teholla. Sytyttäessäsi valaisinta paina virtakytkintä kahdesti 2 sekunnin aikana. Silloin valaisin syttyy power teholla. Milloin tahansa painat virtakytkimen pohjaan ja pidät sitä hetken painettuna, syttyy valaisin boost-teholla. Voit säätää valon kirkkautta pyörittämällä patterikotelossa olevaa monivalintarengasta valaisimen palaessa. Valaisin välähtää merkiksi valotehon ollessa kirkkaimmillaan tai himmeimmillään. Vaihtaaksesi seuraavan valo-ohjelman, paina ja pidä monivalintarengasta pohjassa 5 sekuntia, kunnes valaisin välähtää 2 kertaa merkiksi siitä, että valo-ohjelma 2 on kytketty päälle. Tässä ohjelmassa, kun sytytät valaisimen, se syttyy power-teholla. Kun painat virtakytkintä kahdesti 2 sekunnin aikana, syttyy valaisin low power-teholla. Milloin tahansa painat virtakytkimen pohjaan ja pidät sitä hetken painettuna, syttyy valaisin boost-teholla. Paina ja pidä monivalintarengasta pohjassa 5 sekuntia, kunnes valaisin välähtää 3 kertaa merkiksi siitä, että valo-ohjelma 3 on kytketty päälle. Tässä ohjelmassa on safety ja defense valotoiminnot. Valotoimintoja voit vaihtaa power-valotehon ja strobo-vilkkuvan valon välillä. Strobo-valon välkehtimistaajuutta voit vaihtaa monivalintarengasta säätämällä. Milloin tahansa painat virtakytkimen pohjaan ja pidät sitä hetken painettuna, syttyy valaisin boost-teholla. Monivalintarenkaassa on merkkivalo. Se kertoo takana tulijalle, missä olet menossa. Kerran painamalla sytytät jatkuvan valon ja 2 painallusta 2 sekunnissa sytyttää vilkkuvalo. H7R.2 on myös 2 energianhallintatilaa, säästö- ja tasatehotila. Oletuksena valaisimessa on säästötila kytkettynä päälle. Se optimoi mahdollisimman pitkän akun keston. Vaihtaaksesi energiahallintatilan, paina monivalintarengasta 7 kertaa ja paina 8 kertaa pohjaan saakka ja odota. Valaisin syttyy ja sammuu. Nyt tasatehotila on kytketty päälle. Tässä tilassa energian kulutus täydellä teholla maksimoidaan mahdollisimman pitkän valaisuajan saavuttamiseksi. Vaihtaaksesi takaisin energiahallintatilan säästötilaan, paina monivalintarengasta 7 kertaa ja paina 8 kertaa pohjaan saakka ja odota. Valaisin syttyy ja sammuu hiipuen. Kun akut ovat loppumassa, valaisin välähtää 3 kertaa joka 15 sekuntia. H7R.2 on akun varaustason ilmaisin. Kun otsavalaisin sytytetään, monivalintarengas hehkuu 5 sekunnin ajan. Se hehkuu vihreänä, kunnes varausta on yli 50% jäljellä. Oranssina, kun jäljellä on 20-49%. Ja punaisena, kun varaustaso laskee alle 20%. Otsavalaisin ladataan normaalisti verkkovirralla mukana toimitettavalla latauslaitteella tai kytkemällä latauskaapeli tietokoneen USB-porttiin. Punainen LED-valo ilmaisee latauksen olevan käynnissä ja vihreä valo kertoo akun olevan täysin. Valaisimessa on kuljetuslukko. Se ehkäisee valaisimen tahattoman syttymisen. Se aktivoidaan painamalla virtakytkintä yhtäjaksoisesti 10 sekunnin ajan. Kun kuljetuslukko on päällä ja yrität sytyttää valaisimen, punainen takavalo välähtää 2. Vinkki. Jos et voi ladata valaisimen akkua, voit käyttää sen sijaan 3A paristoja. Huomaa, voit ladata valaisimessa vain alkuperäistä akkua. Muiden akkujen tai paristojen lataaminen voi vahingoittaa valaisinta. Lisätietoja valaisimen käytöstä, hoidosta ja turvallisuudesta saat valaisimen mukana tulevasta käyttöohjeesta. Kaikki LED-Lenser-tuotteet löydät osoitteesta www.nordictrail.fi.